Eli nyt on 2 vaihtoehtoa virvelistä. Läski. Ruipelo. Luikku. Laitapa vielä se läski. Ton voisi joka biisi vetää ton läski. Musta on hyvä. Nam nam nam. Studiopäivä numero 2. Virveli on läski. Mutta biitti on tiukka. Miten meni? Meni jo yllättävän jees, ainoa se. Mut täytyy miettiä mitä siihen suvantoon soittaisi. Niin. Suvanto. 3. biisi on valmis. Nyt siirrytään makkarakeiton tekoon ja seuraavan biisin säätämiseen. Katsotaan vähän tätä laitteistoa, millä mitä musiikkia täällä tehdään. Täältä löytyy etuasteet ja äänikortti. Täällä on Apin 3124 plussa. 4 kanavaa. Sitten täällä on tämmöstä nevehenkistä soundia. Sitten täällä on Golden Age projektin Pre-73 etuasteet ja niistä vedellään läpi tätä matskua. Tietysti täällä on myös vähän putkia. Aina pitää olla vähän putkia. Joka paikassa täytyy vähän olla putkia. Minimäkillä vedetään ja kenelle keistä täällä kuunnellaan näitä asioita. Ja täällä on jos jonkinnäköistä viritelmää, putkea ja nauhaa ja vähän lisää nauhaa. Joo, katsotaan. Täällä on näitä koppeja ja täällä on sitten Marsun JMP 2204 vai mikä se nyt olikaan. Sitä huudatellaan täällä sitten täällä kopissa ja täällä jaetaan Y-boksilla ja täällä on sitten jos jonkinnäköistä boosteria ja futsia ja kaikenlaista kivaa. Näillä mennään. Ruokailumusiikkina toimii tietenkin
Jack White. Vai onko jopa White Stripes? Valkoisia raitoja. Valkoisia raitoja ja makkarakeittoa. Kottikaljaa.